Niin. No, mulla on työkaluja. Semmonen keräilyerä ruoja ja nauloja. Ja mä ostin akkuporakoneen. Sitten mä oon saanut joskus joululahjaksi ihan stiili moottorisahan, jonka serkku kävi eilen nykäiseen käyntiin. Mä luulen, että se oli leikannut kiinni, mutta ei onneksi ollut. En vaan osannut käyttää. Sitä on monta vuotta. Mettäkoulussa on joskus käyttänyt varmaan viimeksi. Ja tiedättekö sitten, kun noita lautoja tonne laittaa paikalleen, niin joka ruuin kohdalla, vaikka mä kuinka iltaisin koitan eritellä sieltä niitä ruoja, että ne on samanlaisia, että vois yhdellä niin terällä vettää, niin I don't know. Jostain syystä se ei onnistu. Tai se ei en mä tiedä, onko ne yöaikana sitten yhtäkkiä vaihtaneet sukupuolta ne ruuit, mutta joka ruuin kohdalla täytyy tulla tikkaita alas ja mikä se olikaan tämä. Ja sitten kun on näkökin niin huono ja sitten lasit tietenkin pitäisi olla päässä. Semmoista jota ei missään nimessä ole valittamista. Mutta kun painetta jostain tulee välillä, että mun pitäisi olla jossakin muualla tekemässä jotakin muuta, ja miten täällä etenee, tai pääsenkö mä johonkin töihin, tai esimerkiksi hehku on vielä äimärautiolla, kun ei mulla ole sille paikkaa, mihin mä laitan, ja nämä päivät menee ihan en mä tiedä mihin ne menee. Tänä aamuna oli ensimmäinen aamu, että ei sillai ollut semmoista ei ole raskasta nousta, mutta kun helvetin raukee olo, kun elokuun jälkeen eka kertaa oot omilla tavalla, tai nyt mä oon omassa kotona, eikä kenenkään sohvalla tai autossa tai missään. Ja sitten mä vahtaan hevostakin, kaikki paikat sulii. Tuo näkyy tuo pelto, niin se kaivaa nyt tuolla lällyä, syö sitä, että mä ootan vaan, että se on tukossa siitä hiekasta. Ja syö mieluummin vanhaa heinää tuosta pellosta, kun sitten kuivaa heinää. Ja mitäs muuta? Siis iloitsen siitä esimerkiksi viime yönä oli aivan ihana kuutamo. Mä yhtä tarhaa tein loppuun vielä kuuvaloissa täällä Kallen kanssa. Ja se on hirmu rauhallinen tässä, vaikka vähän kattelee sen naapurin koiria, että mitä ja sitten kun siellä ihmiset liikkuu. Mutta se mun kanssa jaksaa olla tässä pihalla yksikseen. Siitä on kiitollinen. Ja on kiitollinen avusta. Taas pitää mainita, kaikki tietää, jotka on mua auttaneet. Mä erikseen rupia tässä ketään mainitteen, mutta ei tästä selviä ilman apua. Mutta mä haluan tänne ketään actually tänne paikan päälle ketään avuksi, koska sitten mä ajattelin, että sitten pitää olla jotain tarjottavaa. Ja mä en jaksa mitään köökätä, että hyvä jos mä itselle jaksan laittaa enää ruokaa, että meetwursti palasi ja sitten persimoneja löysin tuosta, tosi ihanan kypsiä oli, niin että toki olisi ihana semmonen remmi, että no niin, nyt tehdään kuntoon tämä ja se tapahtuisi muutamalla lisäkäsiparilla ja jalalla ja silmällä niin sillä hetkessä, mutta mä en pysty aikatauluttaa mitään. Mulla on tullut ylikuormitus ylipäätään kellonperäisen juoksemisesta, kaikesta työelämän ja viime vuodet mitä on, että oot siihen ja siihen aikaan päiväheinillä, ehit käymään välissä suihkussa ja ehit siihen ja siihen kellonaikaa
töihin ja aukaisee ravintolan minkä ikinä ja oot siihen ja siihen aikaan saanut kaikki hommat tehtyä, että ehdit sitten siihen ja siihen aikaan taas takaisin. Nämä on elämänvalintoja, tästä taas en valita, mutta se, että niinku, semmoinen niinku kelloaikojen orjana oleminen on tehnyt se, että mä pelkään ihan kaikkea sopimista, lupaamista yhtään mihinkään. Kenenkään kanssa yhtään mitään. Että serkku oli eilen ensimmäinen henkilö, joka kävi tässä naapurin lisäksi. Mä kyllä tietenkin Päivi ja Samin tuossa mainitte. Ja Katja ja Raimo, että heillä on tämmöinen erityislupa, mutta mä haluan tehdä kaiken vaan niin kuin ihan omaan tahtiin. Ja olkoon se sitten jotakin, olen narsisti, olen itsekeskeinen, mulla on ihan saatanan samaa oikeastaan, niin kuin, että mitä mä oon. Mutta se tekee mulle hyvää ja siksi mä pääsin jopa näinkin nopeaa, että viikon sisällä niin kuin tuntuu jo, että mä rupean niin kuin jaksamaan ja on kokenut semmosia jopa niin kuin, kelle mä sanoin, että ruumiista irtautumista, että kun ei ole tarvinnut sillä ajatella oikeasti mitään, vaan niin kuin tehdä. Ja siinä mä oon hirmu hyvä, että ei tarvi yhtään miettiä, vaan tekee ja saa olla kuka on. Ja kukaan ei rajaa sitä sun olemista millään lailla. Kun en mä tiedä. Mun mielestä tuolla maailmassa ja sitten kuormituin kaupungissa siitä, niin kuin mä sanoin, että se on kujanjuoksua ja semmoista niin kuin, naapurin pihalle kattomista. Tämä klassinen, että miten sulla on. Onko sulla paremmin vai onko naapurilla, pitäisikö sun tehdä vähän paremmin ja semmoista. Ja tiedättekö niin tuolla niin kaupunkitallissakin se semmoinen, että kuka huolehtii parhaiten omat tavarat aina järjestykseen ja on parhaiten hevoset harjattu ja kaikki niin hoidettu, niin ne on hyviä asiakkaita. Niin on. En mä kiellä sitä itsekään, kun on muutama vuoden siinä tarjonnut tallipaikkoja ja semmoista, mutta mä nyt saan täällä tehdä vaikka tämmöisessä karvalakissa, jos mua huvittaa, koska mä tykkään vähän pukeutuakin ihan ittiä varten. Aina vähän sillä lailla, että kun sitä kampetta on kertynyt, niin miksi mä sitten kulkisin samoissa vaatteissa. Mutta mä inhoan rutiineja, asioiden toistamisia. Mä tiedän, että sieltä tulee jonkunlainen, tai olen kuullut, ja kyllä mä tiedän senkin, että kun Katjallakin oli silloin hommissa ja hirveä määrä työtä, että siinä täytyy olla joku rytmi, niin se niinku, kun sen siitä saa kiinni, niin silloin se, niin kuin se onnistuu. Mutta sitten se ehkä koskee enemmän sitä yhteistyötä. Ja mulla ei ole nyt minkäänlaista talkoohenkeä ruveta täällä niin kuin kellekään mitään keittoa keittämään sen takia, että mä saan karsinanrakennusapua tai jotakin. Että mä sanoin tuolla kaupungissakin, että sitten jos hehkulla ei ole siellä paikkaa ja sen pitäminen ei siellä onnistu, niin en mä tiedä. Sitten viiä vaikka, no en halua sanoa, että sinne pellon perälle tai navetan taakse, mutta että mä en pysty enempää itse ja mä en pysty myöskään tälle mitään, että nyt mä oon tämmönen, että just nyt tässä niin kuin, kohtaa mun elämää, niin tällä mä pystyn jakamaan kuulumiset, mutta inhoan tekstiviestejä ja inhoan puhelinsoittoja ja monta asiaa pitäisi vielä hoitaa tonne nettiinkin.
semmosia, jotka vaatii aina niitä 100 miljoonaa kirjautumista ja lomakkeen täyttämistä, että vittu mä inhoan niitä. Ja sitten kuitenkin mä haluaisin välillä vaan mönkiä ja katsoa Stray Kidsin uusia juttuja. Mutta että aivan ihana, että voi oven nykäistä illalla peränsä kiinni lukkoon. Ja ainakin toistaiseksi tiedän, ettei kukaan ole pyrkimässä edes sisälle, eikä mun tarvitse miettiä. Ei ole mitään ikinä tapahtunut semmoista, että mitä mä pelkään, mutta mulla ressaa vaan semmonen, tai huomasin, että ressasi se semmonen, vaikka nyt kerrostalossakin asuminen, niin se ovien ääni ja sillä, että se ei ole niin semmoista rauhaa. No nyt on. Pipana, sä siellä syöt sitä vanhaa heinää paljon mieluummin. Häh? Ip! Ip! Ei se kuule mitään. No, ainakin sekin viihtyy täällä. No niin, mutta näillä mennään. Terkkuja!